on nää suomalaiset. Kun niitten faijat söi pelkkää suolakalaa, niin ne luulee vieläkin, että ruoka on pitämättä suolaa. Se on ainoa mauste, jonka ne tuntee. Kun minä jo olen kaatanut ruuan suolasta harvaaksi, niin arvaas, miltä toi tuolla salin peränä tekee. Juu, se ei edes maista ensin, ennen kuin se alkaa lappaan suolaa. Mistä lapset ei aluksi tykkää suolasta, mutta kun niitä oikein kärsivällisesti opettaa, niin nekin menee vanhaan halpaan ja alkaa vaatia suolaa. Eikä se ole mikään naurun asia. Tämä määrä suolaa sitoo litran vettä. Suomalaiset syövät 3 kertaa liikaa suolaa. Ei ihme, että repeää sydämet ja suoli. Syökää suolaa vaan! Syökää suolaa vaan!